Tänään mulla lagastaa jotenkin. Mä en pysty liikkuu. Siis tuleeko se loading juttu? Ei. Mutta se ei oo mitään, mä en pysty vaihtamaan niin näitä tabeja. Sun pitää painaa minimappi. Paina minimappi. Se tekee sen joskus. Paina minimapis niinku poispäin. Kato, kun sä menet tonne. Niin se ei anna sun liikkua. Sun pitää minimapista paina ittesi jonnekin muualla. Oot sä tyhmä? Vittu! Left-klikkaa minimapissa vaikka nyt tonne alttarille. Tolleen. Herran jumala! Äijä saa tyhmä. Vittu mä tapan sut. Mikä toi oli? Etkä vetää mua sauvalla. Vittu se paska. Mikä sitä nähdään? Helvetillä. Häh? Mä en tiedä mikä näistä on se äälämisen. Nahkoihin se magen. Vittu nyt osu. Osu pahasti. Sattui kovin. Yes! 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 Vittu. GG. Vittu mä outfitin näet. Vittu. Mä oon paniikin. Vittu mä en tiedä mitä mä teen. Oh, nice back, bro. Mä sanoin, kellenkin nahkoihin sain heitettyä se. Miksä mä en osu suhun mun hiirellä, kyllä mä suhun osun spelleillä. Näköjään, saatan. Splash! Splash fest! Mitä nyt vittua oikeesti? Ei onnistunut toi shenanigani. Oh niin vittu. Minne mä? Hieno suoraan makee vittu. Splash! Oh, Mitä snap! vittua? Bitch got slapped. Joo, ja ekal vedit. Ja splash! Vittu nappaa ne jäät! Nappaa ne jäät! Mitä? Äijä vitun mad. Mitäkään? Monta spekkiä sen... I ain't going anywhere, bro. Nice spec, vittu. Hintti. Se oli vittu kaikki lämmä mitä mä tuun ikin sun tekee. Sä oot niitä keppimiehiä. Lopeta nyt se kepillä hakkaaminen, prikkillä. Joo, mitä vittua, haistappa vittu. Fuck. Noni, pääsinhän mä. Jäädyt vittu! 3-0 Se sekunnissa. on 3-2 mulle, koska sä oot huijannut.